No niin, terve taas ja nythän onkin taas pikku hetki vierähtänyt. Edellinen video oli Dynopäiviltä, mutta sen jälkeen ei ole ihan valtavasti vielä mitään tapahtunut. No, tai on sen verran tapahtunut, että tähän autoon tuli uusi kytkin. Ja ootas mä laitan tohon kuvan tohon. Ja vanha kytkinähän oli tällainen. 6-lapanen kustomi tehty. Tää on SRE-keskiö. Ja sitten tommonen 6-lapanen sintteri yhdistetty. Et saatiin toimimaan tuolla vakiovauhtipyörän kanssa. Ja sit täällä on näitä asetelmia. Siellä on paikallaan sitten tällainen 6-lapanen sintterikytkin, jousitettu DLI-teknikiltä ja uusi asetelma. Hieman tuli tehtyä vähän mittaustöitä. Siinä oli semmonen ongelma, kun se ei ole tarkoitettu tohon asetelmaan ja tohon vauhtipyörään toi levy. Siis asetelman noin käpälät ottaa siihen jousitettuun keskiöön kiinni, kun se on sen verran koholla. Sieltä tuli sitten ohje, että jollain 2,5 millin liikkeellä se irrottaa ja 2 milliä eteenpäin laakeriliikkeestä, niin ottaa kiinni käpälöihin. Säädettiin se nyt silleen, tai mä tein reikiä tuohon laatikon kylkeen, että mä näen sen, milloin se irrottaa. Ja sitten tässä ihan kylmän viileesti polkimeen tommonen hyvin tee se itsenäköinen topperi. Mutta itse asiassa tossahan nyt ehkä onkin vähän semmonen tilanne, että sitä ei välttämättä edes tarvitse, mutta onpa nyt ainakin varman päälle sitten. Konepeltiikin tommonen tarra tossa. Aina pitää olla vähän hupia. Vähän likainen tää vehe, mutta ehkä me jossain vaiheessa on pestyä tän. Joo, täällä on kaikki normaalisti. Lyhyt pakoputki. Joo, mä itse asiassa voisin ajaa tän pihalle. Katsotaan sitten se asia. Katsotaan, mites kaveri lähtee tästä syttymään. Laturin hihna vähän luistaa. Öljynpainetta 4 baaria. Öljyn lämpötila 24 astetta. Ihan hyvä. No niin. Tossa mun uusin vahinko-ostos. Jos sitä kuta kiinnostaa, niin tois myynnissä. Tässä on aika ajoin kysytty, että
mitäs meidän koneessa on tehtynä, niin aloitetaan nyt helpoimmista asioista. Iso ahdin on BorgWarnerin S300 SXC 62 millisellä kompurilla noin. Sitten täällä on ja täällä on 1.8 turbon pitkittäisen moottorin K03, johon olen teetättänyt Finturbolla isommat turbiinisiivet. Oiskohan noi ollut 42 milliset nyt. Muistelisin. Näin. Saattoi olla, muistan väärinkin. Mut pari milliä isommat mitä tossa K03 on vakiona. Oliko se oliko se 38 millinen ehkä. Ehkä se oli 38. Eli tää on varmaan 40. Perusmoottori on BDG. Se on tasapainotettu Hemi Motorsilla. Siellä on vakiomännät, vakioveivit, vakiokampura. Suuttimet on mallia noin 130 pinnaa isommat kuin vakiot kuorma-autosta. Syöttöpumppu on AKN, eli tämän korin alkuperäisen AKN-moottorin vakio, kaksimäntäinen. Sitten Hemi Motorsi sama kuin tuo lohko oli, tai alakerta oli tasapainotettavana, niin siihen hierottiin nokat ja samalla kun hierottiin nokat, niin semmonen muutos, että upotettiin venttiileet kansiin. Nämä kyseiset kannethan mä oon jo asentanut siihen mun ihan ensimmäisen A4 Pertta Vitoseen jo joskus vuonna 2011 vai 2012. Ja ne portattiin silloin Lehtisen Akin kanssa silloin sellaisen Verstaalla ja ne on vieläkin samassa tikissä mitä ne silloin portattiin, eli hyvin miedosti otettiin vähän kanavia siistimmäksi ja muotoiltiin niitä ja aavistuksen svirliä pienemmäksi, mutta jätettiin sitä kuitenkin sinne. Se auttaa palamaan, niin se lisää myös virtausta, jos sitä vähän pienentää. Mitäs muuta tähän niin kuin moottoriin on tehty? No ei oikeastaan mitään, muutenhan aika lailla vakiot. Niin no näihin on laitettu Mampatekin jäykemmillä tai vaihdettavilla jousuilla oleva hukkaportit siihen. Siinä on mun mielestä nyt kahden paarin jouset, eli se on minimipaine mitä noin ahtaa. 2 paaria. Ja täysin portit levällä olisiko se 2,3 2,4. Mut se on ihan riittävää, koska nämä pikkuahtimet kun tekee puoli paaria ahtopainetta, niin tää isoa herää heti. Et mulla on tarkoitus vaihtaa tohon isompi pesä tohon isona pakopesä, kun se on nyt 0,91 AR. Niin mulla on hyllyssä odottaa 1,1 AR-pesä, joka on merkittävästi isompi. Niin sillä saadaan toi isompi ahdin ahtamaan vähemmän ja pakopuoli virtaamaan enemmän. Koska nythän on vähän sillä, että toi iso ahdin ahtaa melkein 3 paaria, kun meidän kokonaisahtopaineen nyt tällä matalalla postisitupilla on ollut nyt 3,8 paaria. Eli nämä pikkuahtimet ei enää paljon työtä tee siinä. Et saadaan toi iso ahdin ahtamaan vähemmän ja ruvetaan kuormittaa pienempiä ahtimia enemmän. Eli tavallaan vähän tasapainotetaan niin saadaan pakopainettakin varmaan vähän alemmas. Nythän se meinaa olla vähän ahtopaineesta riippuen niin baarista 1,2 baariin yli ahtojen. Siinä 3,8 baarilla niin meillä on 4,8 baari huippukierroksilla pakopainetta. Se nyt ei suhteessa nyt ei ole ihan hirveän paha vielä, mutta vähän liikaa. Sanotaan, että puoli baaria yli olisi varmaan niin ihan hyvä.
Mut katsotaan millaisen kompoon tossa saada. Todennäköisesti alkukesä ajetaan tällä, jos toi kytkin vaan kestää. Mitäs muuta? Itse on nää putkihässäkät tosta. Eli tostahan menee isosta tahtimesta imetä ilma sisään. Sitten se jaetaan tähän näille pienille ahtimille, jotka kertoo tän ahtopaineen tuolta. Ei nyt näy, mutta ne yhdistyy tossa tuolla alla. Menee tän ison kennon läpi. Tää on Du 88 isoin kenno. Oliks tää joku 100 milliä paksu? On tää nyt jonkun kokoinen. Ja sieltä nousee sitten tuolta välistä ja jakautuu tässä himmusarjoihin. Tännehän on teettänyt sitten tämmösen öljyblogin, että täällä on Orkkis öljypaineanturi ja öljylämpöanturi ja sitten on Maxecule tuolla päässä, öljylämpö ja öljypaine. Sitten täällä on ahtimilla öljylähdyt. Mitäs muuta pikkujuttua meillä olisi täällä? No tuolla on tietenkin pakopainemittarit. Tietenkin. Ja sitten tossa on välipakopaine. On tossa kupariputki. Lambda on tietenkin siinä. Ja nää menee lähinnä tonne Maxecule, niin ne on niinku. Ja sit tossa näkyy, että siellä on niinku 2 mappanturia, ehkä tuolta näkyy vähän huonosti, mutta tuolla on 2 mappanturia. Toinen on Maxecule ja toinen on Orkkisecule. Eli Orkkisecule ohjaa paineen ja kaasuasennon mukaan. Syöttömäärää ahtopaineen mukaan. Ja no siinäpä nyt on sitten tässä konehuoneen puolella. Kytkin on DLI-teknikin 6-lapainen joustettu sintteri, sitten SRE-asetelma, vakio loota, kaikki on vakiota. Tää meidän turpopaja. Dyno-reissulla lähti perhana kilpi irti reissun päälle, kun oli trailerin päällä. Niin. Ja täällä on sitten takakonttihommia. Täällä on akku siirretty konehuoneesta tänne. Sitten täällä on tämmönen pikku jakobloki. Rele siirtopumpulle. Siirtopumppu imee tuolta tankista ja siirtää tonne eteen. 12 milliset sisähalkaiselta olevat letkut, vakio koko. Sitten täällä on ohjaustehostin. Täällä on aina mikä videossa kuuluu taustalla, kun ajelee vinkuun, niin se on tämä kaveri. Joo. Siinäpä se nyt on. Pakoputkea ei ole, kun se on nyt tommonen lyhyt, mutta katsastukseen tietenkin pitää laittaa paikalle ja saada leimattua täällä taas. Joka olisi kans kohta, mutta toivottavasti saadaan kytkin pitämään ja sille ajettua tänä kesänä eikä isompia murheita sitten synny asian tiimolta, että se olisi niinku kiva juttu. Et kyllä nyt henkisestihän pitää aina varautua, että jotain voi mennä rikki, mutta ettei toivottavasti mitään peruuttamatonta. Joo, tällainen pikku update. 7. päivä kesäkuuta sitten Vesivehmaalla tarkoitus yrmäyttää tämä tavallaan tälle julkisissa kisoissa ekan kerran. Kyllä tässä varmaan jotain testilähtöä otetaan aikaisemminkin tossa, mutta tää itse asiassa mä tuolla uudelle kytkimellä kokeilin jo pari lähtöä tossa ihan tallin pihassa tossa vieressä. Niin se niinku ihan tolleen kylmiltään 4-0-100. Kyllä se niinku, mut huomas kyllä, että kuski on pikkasen jäässä, kun päässyt ajamaan moneen kuukauteen. Mä jopa valehtelisin, että ihan jotain. Milloinhan mä olisin viimeksi ajanut? Elokuussa viime vuonna. Et silleen kun rupee laskeen, niin on sitten jo 10 kuukautta aikaa kohta.
Joo. Mutta ei siinä mitään, hei. Tulkaa vesivehmaalle käymään ja voidaan mä kuvata tän uuden helmenkin. Tää on siis ihan perus tällainen pappaluukki. Nahkasisusta, nahka-alkantaara. Joo, tällä kelpaa laskea alustasarjaa vähän ja jotain vannetta tähän. Ja ellei sit joku haluu nyt tätä välttämättä. Tää lähtis varsin huokeasti, että jos kiinnostaa, niin 250 tonnia ajettu. 3-litrainen TDI. 150 kilowaattia. Joo. Tuolla on sitten toi mun punainen paholainen. Sekin on vielä tossa. Katsoo nyt. Mut joo. Tällaista tällä kertaa. Katsotaan, jos mä saan jonkun videon kuvattua taas tässä vaikka ennen vesivehmaata jonkunnäköisen. Katsotaan. Ollaan taas yhteyksissä. Hei hei!